Eli täällä on nämä ohjelmassa olevat koirat. Tässä on tämä vaalea, sitten toi, joka on tossa, sitten tämä musta ja sitten tuo tuossa. Nämä neljä on ne pienet pennut, mitkä tuli silloin ohjelmaan maaliskuussa. Näistä tähän vaalea on ehdottomasti kaikkein tasapainoisin ja rohkein. Tulee koko ajan syliin, rapsuteltavaksi, antaa nostaa, käsitellä, tosi ok. Hyvin herkuille ahne. Näyttää todella tommoselta, on vähän pulleissa kunnossa ja näyttää tommoselta labradorin noutajalta, joka on ristiintynyt korgin kanssa. Sitten on tosiaan tää, joka on, oli jo silloin maaliskuussa kaikkein herkiksi niistä. Ja sitten tuo musta, joka oli silloin ehkä vähän reippaampi kuin nykyään, mutta nytkin tulee ihan kyllä hetken jälkeen. Tässä ollaan oltu ehkä parikymmentä minuuttia, niin on tollain, vaikka ei ole tosiaan maaliskuun jälkeen nähnyt ketään. Ja sitten mihin se yksi meni, se on tuolla penkin alla. Se oli se, joka oli kaikkein reippain silloin maaliskuussa, niin se on nyt tässä tämä. Hänkin antaa kyllä rapsuttaa, mutta tästä kakkospentueesta nämä on ihan selkeästi sitten arempia. Hän on aivan kyllä ihana. Käyn vielä vähän testaamassa tuossa.